Patriot ja Tuomion sormi esittää ylpeänä internetkulttuuriräppiä, jota voitte kuunnella ja pitää päässä vaikka ämpäriä. Joo, nauris kasvaa pellolla, mutta naurunappula on www.naurunappula.com. Siellä löydät monenlaisia kuvia, vaikka Peintiä ja My Little Ponya. Voi tutkia taidetta hienoa ja ihastua siihen ja kasvata mieltä ja vaikka kuolaavaa kieltä. Joo, Riemurasiassa on moderaatiota, sinne ei mene ihan mikä tahansa, mutta se ei olekaan minun suosikki. Vaan kyllä täytyy sanoa, että naurunappula on aikamoinen kunkku. Joo, joo, joo. Ylilauta on sellainen lauta, ettei se mene poikki, vaikka sitä sahalla sahaisi tai edes nyrkillä auta. Siellä on vaikka mitä. Poliisi sitä välillä ylilautallisiin jahtaa, kun konnankoukkuja täytyy joka paikkaan ahtaa. Mutta siellä huumoria on monenlaisia hurja juttuja, jokalaisia. Siis monenlaista kulttuuria Suomesta löytyy, mitä tutkia, mitä ajatella. Tuomion sormi heiluttaa ja kiittää teitä kaikkia, kun levitätte minun videoita. Jou, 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 jou!